Nyt soitetaan viime sunnuntaina Big Brother-talosta häädettylle asukkaalle. BB-talosta häädettiin viime sunnuntaina 14. päivä lokakuuta Katariina, joka on nyt linjan toisessa päässä. Terve Katariina. No hei. No miltä nyt tuntuu, kun sut häädettiin tässä vaiheessa ulos talosta? Että onko semmoinen hyvä fiilis vai huono fiilis, että olisit halunnut vielä olla vähän aikaa talossa? No mulla on tosi hyvä fiilis. Mä oon niin iloinen, että mä oon päässyt takaisin mun omaan elämään. Ja oli vähän tylsä istua siellä Johannan kanssa, mutta näin se nyt meni. Niin. No miten sitten, ootko päässyt jo shoppailemaan ja Facebookiin, koska sanoit tuossa Talk Show-lähetyksessä, että haluat ehdottomasti shoppailemaan Facebookiin, niin ootko jo kerennyt tekemään näitä? No Facebookin mä oon mennyt ja mä oon puhunut mun kavereiden kanssa, mutta shoppailut mä en oo niin vielä ehtinyt. Mä oon pelottanut niin paljon mennään kaupunkiin, että niin. Meni nyt ensimmäinen kerta. Niin miten sitten, tuijottiko ihmiset paljon sua siellä kaduilla, että katteli vähän, että ai Katariina menee tuolla? Ei, mä oon yllättynyt, että mä sain olla ihan rauhassa, että kyllä muutama kattoi, mutta ei mitään paha. No sä olit tosiaan mukana viidessä häätöäänestyksessä, niin miltä se tuntui selvitä aina viikko toisen jälkeen häätöäänestyksessä, että olit sä silleen, että ihanaa, mahtavaa, että ihmiset äänestää mua, vai olit sä vähän silleen sitten, että voi vitsi, oispa päässyt kotiin? Ainakin alussa olit vähän silleen, että olisit halunnut koko ajan kotiin, vai mitä? Joo, olisi kyllä halunnut kotiin ja mä en ymmärtänyt, miksi mä vielä olin siellä talossa ja miksi ihmiset äänestivät mua. Mutta kyllä lopussa mä olin niin iloinen ja varsinkin kun kaikki siellä talossa, ei kaikki, mutta monet siellä talossa halunnut mut pois, mutta niinku katsojat äänesti mut vielä siellä, että se oli aika hyvä fiilis. Miksi sä luulet sitten, että ihmiset äänesti sua aika paljon jatkoa, että kun sä kuitenkin olit aika hiljainen talossa, niin miksi sä luulet, että katsojat aika paljon tykkäs kuitenkin susta, että aina äänesti jatkoa? No siitä mä en edelleen vielä ihan ymmärrä, että kysykää katsojalta. Niin, ehkä pitää niiltä sitten kysyä, mutta sä olit tosiaan talossa aika hiljainen ja oot kertonut, että sä et oikein tullut toimeen noiden ihmisten kanssa, niin oliko just kyse tästä näin, että vai oot sä yleisestikin aina vähän hiljaisempi sitten vai jos olisi ollut eri ihmiset, niin olisitko ollut sitten paljon puheliaampi? Kyllä mä luulen, että se riippuu vähän niitä ihmisestä, kuka oli siellä. Niin, siellä kyllä oli... mä Johannan kanssa tuli toimeen ja mä oon kyllä puhunut. Miten sitten, oliko muut aika idiootteja? Sitten jossain haastattelussa sanoit, että muut oli jollain tavalla niin kuin idiootteja, niin oletko sitä mieltä, että kaikki oli vähän niin kuin idiootteja siellä? No, mä sanoin niin, mutta kyllä mäkin olen vähän idiootteja, että ehkä me kaikki oli. Kyllä mä tuun toimeen kaikkien kanssa, ettei se ole siitä kiinni. Niinpä. No mennään sitten näihin kuuntelijakysymyksiin, nimittäin kuuntelijoilta on tullut sulle aika paljon kysymyksiä. Täällä on muun muassa Paavo kysynyt, että oliko vaivan arvoista? Eli varmaan tarkoittanut sitä, että oliko, kannattiko hakea vai miten se edes meni? Hait sä Big Brotheriin vai pyydettiinkö sua mukaan? Nimittäin nythan... Mä hain kyllä itse sinne ja pääsin sinne, että eiköhän se oli sen ihan ok, että ei mä... Niin. Nyt se näin meni ja mä oon tyytyväinen. Niin ja kuitenkin aika ainutlaatuinen kokemus, että ei kovin moni pääse tota ainakaan kokemaan elämänsä aikana. Ei, se on kyllä ainutlaatuinen juttu. Niin. No sitä on kysytty myös sitä, että miksi meni itkemään vessaan silloin, kun sirkuskouluttaja pyysi sua esittäytymään, niin mikä siinä oli syynä, että eikö siinä mennyt jotenkin silleen, että joku komens vähän sua sieltä silleen ilkeästi, ei, mä muistan kyllä, että mä menin itkemään ja se oli rankka päivä ja rankka viikko, mutta en mä nyt ihan muista miksi. Niin. Kyllä se oli joku juttu. No, ei se oli siitä, että mä en halunnut mennä kerromaan, kuka mä oon, että joku muu juttu. Oliko tylsä tehtävä sitten vai mistä oli? Muistatko yhtään, mistä oli kyse? Kun mä en ihan muista. Muista vaan, että mä menin itkemään. Niin. Okei, no sitten mennään Hannan kysymykseen. Hanna on kysynyt, että miksi kukaan ei ollut sinua vastassa, kun poistuit talosta? Eli siellä ei ollut oikein, ei tainnut olla ketään sun kaveria ainakaan siellä Talk Show-yleisössä, niin mistä tämä johtui? Hanna on sitä kysellyt. Mä mietin, mitä mä saan sanoa tästä, mutta mä oon itse niinku sanonut, ketä mä haluaisin, ja mä ilmoitin vaan yhden mun kaverista. Okei. Ja mä annoin sen väärän numeron, että ei ole ketään saanut hänet niinku... Okei, no niin, että se meni sitten silleen. Meni mutta... sitten, mutta kyllä mä oot pääsin puhumaan heidän kanssaan jälkeen, että mä oon... Niinpä.
Okei, no sitten Raku on kysynyt aika jännän kysymyksen, että onko Katariina huomannut itse, että kuulostaa Andy McCoylta? Niin ootko huomannut tämmöistä ja tiedätkö edes, kenestä on kyse? Mä kyllä tiedän, kuka se on. Joo. Mä en tiedä, mitä se niinku puhuu tai näin, niin. En ole huomannut. Okei, sä et ole sitä sitten huomannut, mutta sitten Anna on kysynyt, että ajatteletko suomen kielellä vai ruotsin kielellä, että kun mietit asioita, niin mietit sä ruotsin kielellä päässä vai miten suomen kielellä kyllä vai miten? Mietin ruotsin kielenä, se on mun äidinkieli ja se on mitä mä puhun. Niin sähän sanoit tuolla talossa, että sä vähän niin kuin tulit kielikylpylään, niin opit sä yhtään sitten enemmän suomen kieltä kuin olit talossa, että koit sä, että jotenkin opit sitä? Ei, mun on sitä mieltä, että mä puhun nyt huonompi suomea kuin ennen kuin mä menin taloon. Mutta kyllä mä oon oppinut. Mä osaan nyt sanoa pisara ja kärsä ja etusormi. Ainakin 3 sana on tullut. Niin, no se on aika hyvä, että kuitenkin 3 niitä tuli. Ja tosiaan mennään sitten viimeiseen kuuntelijakysymykseen. Täällä on Juha kysynyt, että missä sut voi nähdä BB:n jälkeen? Vaikutit mukavalta ihmiseltä, niin onko nyt joku tämmöinen paikka, missä sut voi nähdä vai ei enää missään? Oi, kiitos paljon. Mä oon kyllä, asun Helsingin keskustassa, että kyllä näen, jos vaikka kävelee varmasti kamppissa ja semmoinen tavallisia paikassa yökerhossa, niin, mutta en halua nimeä missä niin. Yökerhossa, mutta kyllä mut näe Helsingissä. Okei. No kerro sitten vielä, että miten sun elämä jatkuu tästä eteenpäin, että mites, onko työpaikka nyt odottamassa vai joudutko etsiä ihan uuden työpaikan? Mun on pakko hae uusi työpaikka, että toivottavasti mä löydän jotain, että on kyllä nähnyt muutama kiva työpaikkoja, että katsotaan. No minne haluisit töihin, että varmastikin lastenhoidon pariin varmaankin? Varmasti joko sitten lasten työjuttu tai sitten joku vaattekauppa. Okei. No niin, mutta hei, oikein paljon kiitoksia Katariina sulle tästä haastattelusta, oikein hyvää syksyn jatkoa. Kiitos ja kiitos samoin. Kato Radio. Ja Big Brother-talosta häädetyn asukkaan haastattelu. Tämäkin haastattelu on kuultavissa jälkikäteen osoitteessa katotv.kotarit.fi.